Love Stone. Ah, sí, ah, sí. Así que... Joo. Siitä saa liikkuu, katso se kuva, on semmonen sitä vaan. Vippasi itteeni sivuupeen ja silloin se tota, toi otti ja löi sitten tohon tukkiin ja laukes kuule, meni tosta korvajuurista panos ja öljylampu sammu tuolla noin ja sit se, mä en tota, heti sanonut sille mitään, että tota, se kysyi multa sitten, että joo, että osuko? Niin. Mä sanoin, että ei, että korva meni lukkoon. Niin. Juu, ja sen jälkeen se oli hööveli kuulla. Kiväkin panos. Joo, kivääri, oikein. Sotilaskivääri. Niin, kivääri panosti ja se iskui päällä. Joo, sanoi, että se ei pidä, tota, se varmisti sitä. Niin, joo, ei varmasti mitään. Joo. Joo. Sillä lailla. Niin, vanhoja. Joo. Toi on ihan niin kuin lännen mies toi, mutta olisi kiva, kun näkisi kasvot sinne. Joo, lakki niin silmää, että ne ei saisi. Joo. Kyllä. Näytäs niitä pikkutyttöjen kuvia, kun sun kanssa leikki. Näitä on vanhoja. Joo, siellä on sinunkin pikku. Ei kyllä tuu mieleen, niin tämä lainkaan, mikä tämä oli. Onko se ketään tuttuja sinkin? On tässä joitakin tuttuja. Täällä on mun vaimoni kikkoa muistaakseni. Niin. Huonikompi on lasikadatta. Laisin tästä valoneen. Uudessa paikassa. Se on aina samassa paikassa kuin Sellynkin kuva. Hän otti just kuvan siitä. No siinä. Ja vaan sitten yhden tekikuva täällä. Että jotain näissä valokuvissa. Näin paljon neuvoja sitten. Tuon on sen vaimo, joka niitä lakkia myy ja tuon on se mies. Ja siinä on noin paljon sitä oppilaita. Ja tämä vaari on sitten niin mestarina leikkaamassa. Sisar puolen poika tuossa. Edellä on puolisarkuolen. Tarva tuossa halkenkin verran tuolla. Tuolla on jo joskus sinne, kun oli tällainen paviliterikki kaura tuolla. Parasta tunteihin, kun oli se toinenkin pappi, niin sanomassa vuosi. Eli siinä niin. Pistätkö sä tää johonkin sinne väliin? Ei ruuttaa. Siinä on hyvä toi. Tuommoiset klemmarit pysyy hyvin. Siellä oli vapaa paikka, niin pysyy siellä klemmarin välissä. Tuossa on viljelyhyvi ja tuosta naapurista urakaumiskoristeissa. Mennään. Vertti ei ole. Vertti ja liittyy. Vertti kropeloitte, niin voi
siltti, se oli kivan näköinen vene. Kukaan tee. Se on puuvene, semmoinen kauhean ohkainen. Joo, mä tiedän. Kauhean ohkainen vene. Joo, koskaan mä oon. Ei tässä ollut sitä lainkaan. Sitä. Eikö se ollut Taisto osti tämän joskus ja se myi sen kai sitten oli? Taistolla oli tämmönen vene. Kyllä muistaa. Se oli tommonen vene sillä ennen kuin se ryhtyi tekemään. Ei ollut. Kyllä oli samanlainen tommonen tuulilasi ja sitten oli tollain noja. Siinä ei ollut jave moottori sillä sitten. Eli Taistolla kysyi tommoisella tommoinen. Tässä on airoja paikat vaan tässä veneessä. Joo. Semmonen se oli. Vuodet pyönähtelee. Vuodet jo viidettä polvin. Perhäkkäällä oli ihan liian pinnalla. Tuossa oli sillä, että oli jäänyt. Vuosikin päivä polttamassa. Muuttuiko ne vihreiksi päivä polttamassa? Joo. Pidä sillä lailla. Joo. Anja söi kuoria. Söi kuoria perästä. Joo. En mä niin hirveästi syönyt. Vähän liikaa on.